siis eteenpäin. Joo. Nyt otetaan 20 kiinni. Joo. Täällä tommonen Ja aikaa muuta munaa. Mikä on se, että sä katsot kuinka pitkä on? Pitkä. Niin se on semmonen kerä ja sitten sä katsot, että kuinka pitkä on. Ei, kun sä katsot kuinka pitkä joku on. Pitkä. Joo, ja sitten siihen, joo. Sitten mikä laitetaan päähän, kun on hiuksia? Niitä olisi niitä hiuksia. Perukki. Joo. Sitten mikä voi olla esimerkiksi jossakin takissa, niin kuin siinä hupussa voi olla semmonen karva, niin mikä se on? Karvahuppu. No mikä on eläimillä se karva? Miksikä se sanotaan? Tekokarva. Ei, mikä se on se karva, mikä se eläimellä on siinä päällä? Miksikä se sanotaan se karva? Tuntuva. Voi vittu, en edes jaksa selittää. Mikä on semmonen, mihin sä riiput? Kiripua. Ei vittu, kun mä sanoin ton. Mikä on semmonen, millä maalataan? Mikä se on? Siveli. Ei. Kynä. Millä sä maalaat? Mikä vittu se on se saatana härpäke? Millä sä teet näin? Suti. Ei. Siveli. Ei. Penseli. No niin onkin, ei päästy yhtään mihinkään. Saatana pensselillä. Mikä sun? Minkin turkki. Mitä vittu sä teet turkkia? Naiset ostaa kalliita sellaisia kaupasta. No niin, laita se pommi, niin. Päästään nyt vaikka.